Joo, hei vaan, mä oon Jorma sinne kameralle. Ehkä mä tänään lataan YouTubeen. Joten mä aloitan esittelyn ihan tällaisella, että mä en tee mitään tutkimusta, enkä mitään. Vaan tää on hyvin jännä, että kaikenlaiset erilaiset lamput. Osa on kirkkaita. Niin kuin näkyy, tää on tällainen kirkas ja sitten on tämmönen 9 ledinen. Tää on aika kirkas. Niin kuin näkyy sinne kameralle päin. Tää on tämmönen lamppu ja tää on niinku tän sorttinen lamppu. Tämä näin. Tää on tämmönen Varta. Mä en tiedä onko tää suomalainen merkki, mutta sit mulla on tämmönen palvelta saa tämmönen yhdellä patterilla toimiva. On tääkin aika tämmönen vähän niinku sikarin mallinen. Mitäs mulla on muita? No, ottakaa pieni hetki. Mä käyn tuolta keittiöstä hakemassa semmosen dynamolampun, niin katsotaan siitä ihan pieni hetki, ottakaa. No niin, ja sitten tässä on tämmönen dynamolamppu. Tässä tää tälleen toimii. Tää katsotaan niinku tälleen, mitäs mä näytän tänne kameralle päin. Näin. Lukitaan tosta, näettekö te? Noin. Sitten vaan pannaan tosta tää tällainen nuppi päälle ja on tääkin aika vaatte otettava LED taskulamppu ja on eri lamppu ja kaikissa on ihan hyvä valo, että jos näihin verrattuna mitä muu on avaimen perissä, niin tämmöstä glaasuuksesta otettua tavaraa, niin tääkään ei nyt paljon kestä. Tääkään hyvin voi näyttää sinne kameralle ehkä ton verran ja tää on aika huono, että niin kuin tuossa on, että ei paljon tee paskaakaan. Et sit ostaa vähän kalliimmalla, niin niillä tekee sitten. Ja tää on tämmönen, tää ei oo nyt mikään tämmönen, mä vaan teen, jos kerrotaan oikein syyn, minkä takia mä teen videon, niin on sitä varten, tää on harjoitusvideo YouTubea lataamista varten. Että ei mulla sen kummempaa. Kiitos tästä hetkestä teille. Kiitos.